Ei iltaan muruusi niin. Se olisi... Perintäkkiä pulkassa. Ja... Perintäkkiä pulkassa ja... Just otettu iltalejäkket ja... Ajattelin muutaman taloyhtiöön ja sähköpostin, että olisiko kiinnostusta vaihtaa kiinnostohoitovirma, niin mä rupesin hoitamaan kiinnostohoitoja. Että näin ikään. Tässä kuitenkin on tarpeeksi pötkiltä, niin ikään vaan otan matavaa koukkuun. Niin sanotusti. Että näin. Mitäs? Joo. Mutta palataan hyvin tyttiä eri huomenna. Palata pitää. Ei kun...